Moro moro kaikille ja tervetuloa kuuntelemaan kaikki koripallos podcasti taas kerran. NBA-viikonloppu oli oikeastaan aika mielenkiintoinen sillä tavalla. Ei ollut niin montaa mielenkiintoista matsia, mutta oli matseja, joista mä todellakin nautin. Ja yksi yksi jengi ja yksi matsi varsinkin miellytti mua todella paljon. Ja ne, jotka on aikaisemmin kuunnellut tätä tota, podcastia, tietää, että moni muukin podcasti on alkanut tämän joukkueen matseista puhumisesta. Ja se on Los Angeles Lakers. LeBron James palasi nilkkavammasta aika tosi hyvän näköisesti, niin kuin moni on ehkä nähnyt jo mun TikTokissa ja Instagramissa toisen donkki toi ensin niinku spurtti rookie playerin ohi ja siitä reverse donkki silleen, että se näytti oikeastaan 20-vuotiaat LeBronilta ihan sairas suoritus siltä ja mun mielestä tärkein asia tuossa koko pelissä, mikä huomataan, on, että Lakers defense on kehittynyt ja tämän lisäksi A.D., Russell Westbrook ja Lebrinski Jeminski pelas yhdessä ja kenelläkään ei ollut surkea peli. Russell Westbrookilla oli 20 pistettä, 8 syöttöä, 8 reboundia mielestäni ja vain kaksi turnoveria. Ja jos average on tolleen, niin tämähän on tosi onnistunut kausi sille. Ja mikä tärkeintä, se pelasi point pelattiin että Brown oli kentällä ja se näytti hyvältä. Ja välillä Russell oli ilmankin palloa ja onnistui olemaan hyödyllinen se joukkueelle, mikä on sairaan hyvä. Tämän lisäksi Anthony Davis suostui nyt ensimmäistä kertaa tällä kaudella aloittaa centerinä ton pelin. tähän syynä Lakers sanoi, että se on koska Dwight Howard oli loukkaantunut tai poissa ja että vastustajan matchupeissa oli hyvä, mutta mun mielestä siinä ei tarvi olla mitään syitä. Anthony Davisin pitää vetää pöksyt ylös ja olla sille ok, kaikki haluaa, että mä oon sentteri ja meidän tulokset on paljon parempi kuin mä oon sentteri. Nyt, nyt mä voisin olla pääkiin ja mennä pelaa sentteri. Oikein, rehellisesti toi mun näkemys. Mä en ihan ymmärrä tota I don't want to, I don't want to juttu. Silleen, että jos meidän joukkue on paras, kun sinä olet jollain paikalla, niin silloinhan sä pelaat sillä paikalla, oli mikä oli. Mutta joo, se oli kokonaisuudessaan tosi hyvä matsi. Ja mä itse asiassa katson teille vähän näitä statseja tässä. LeBron James sillä 15 pistet, 8 syöttöä, 7 levyä. Anthony Davis 16 pistet, 13 levyä, tosi hyvä. Westbrook, se olikin 9 syöttö, eli 29-8. Tosi hyvät, hyvin jakautuneiden kolmen supertähden välillä nämä pisteet ja levyt ja syötöt, ja tolleen sen pitääkin mun mielestä olla. Et kenenkään ei tarvitse skoraa 30, vaan kunhan kaikilla on lähellä 20, niin tosi hyvä. Ja syötöille Brownille ja äh, Russille paljon, ja AD-levyt yli 10, ja niin kuin mä oon sanonut monissa aikaisemminkin podcast-jaksoissa, se on mulle tärkeää. Totta, joo, kokonaisuudessahan toi matsi ei ollut mikään maailman uskomattomimman hieno juttu. Et ne voitti Houston Rocketsin, joka on voittanut yhden matsin tällä kaudella, joka oli OK siitä vastaan, joka on mun mielestä NBA huono tällä kaudella, että Houston ei ole mikään uskomaton testi, tai ei toi matsi kerro meille, että joo, Lakers on nyt mestaruusjoukkue, ei todellakaan ne voitti muutenkin sille, että ne johti pahasti, sitten kolmannes eräs ja neljännes eräs Houston tuli taas lähemmäs, ja loput Lakers voittikin vaan kymmenen pisteellä, en mä mitään festivaaleja pidä tosta matsista, mutta enemmänkin mä vakaton sitä, että miten nämä pelaajat kehittyy yhdessä pelaamisessa, ei sitä, että miten dominoiva joukkue Lakers nyt on. Ja tosiaan, tämän päivän NBS, jos sä pidät ihan minkä vaan joukkueen 85. pisteessä, niin voi olla tosi, tosi tyytyväinen. Eli hyvää duuni liekes. Tämän lisäksi Carmelo Anthony, 23 pistettä, se on nyt kahdessa kotipelissä tiputtanut yli 20 pistettä ja silleen tiputtanut kolkkeen ihan sairaan. Tämän lisäksi sillä oli neljä blokkia ja kaksi stiiliä. Mä en tiedä, kuka tämä Melo nyt oikein on, mutta näyttää kunnon defensive monster. Defensive monster, Mellow Melo Anthony, en ikin uskonut sanovani tota. Mutta joo, Melo been a ballin, mikä on ihan sika nätti juttu nähdä sen uran kasvuudesta. Tämä jäbä oli menettämässä sen työt. Tässä on oppi meille kaikille. Kun me vanhetaan tai aika vaan muuttaa jonkunlaisia niin dynamiikkoja, niin on tosi hyvä osaa mukautua aikojen ja tilanteiden kanssa ja olla hyödyksi. Ei vaan koripallossa, vaan elämässä. Olla hyödyksi tilanteessa, niin se on hyväksi loppujen lopuksi meille itsellemmekin. Mä uskon, että parempi melolle on nyt olla tässä Lakers-jengissä, tiputtaa 23 pistettä, kuin että se ei olisi liigas ja että se muistetaan vain sinä jäbänä, joka oli yksi liigan parhaista pelaajista. Nöyrtyminen on lahja ja on tosi hyvä juttu. Mutta tuossa kun mä puhuin tuosta, että pitää joukkueen 85. pisteessä, miten Lakers pitikin, niin siitä pystyy hyvin hyppää tähän seuraavaan aiheeseen, mikä mulla itse asiassa oli. Eli nämä NBAn uudet säännöt. Mä fiilaan ihan sikana sitä, että NBAs on tehty tämä ratkaisu come on. Meidän pitää alkaa katsoa näitä juttuja, mitä Trey Young ja James Harden tekee. Jengi pääsee vaparille sille, että ne ottaa jonkun tyypin käden. Mä muistan, kun mä oon puhunut tästä koriskentällä jo vuosia sitten mun kavereille, että toi näyttää tosi oudolta, miten James Harden saa virheitä. Että se laittaa sen käden toisen tyypin käden taakse ja laittaa sille kiinni sen tonne kyynärpää tai käsitaipeen. Mikä toi on? Kyynärpää taive? Mä en tiedä, mikä se on, mutta laittaa sinne sen käden kiinni ja sitten nostaa niin heittoasento itsensä, niin se näyttää virheeltä. Ja toi on ridiculous, ei toi ole koripallo. Me tiedetään, että jos me ollaan streetillä pelaamassa ja joku tekee noin, niin me ollaan vaan, mitä, hel... niin kun, mitä sä teet? Et ei toi ole korista. Ja nyt vasta, onneksi nyt kuitenkin, NBA on reagoinut tähän ja on, silleen, on tehnyt sen päätöksen, että jutut, jotka ei näytä koripallolta, niin niistä ei vihelletä virheitä. Viime kaudella mä muistan, mä julkaisin sellaisen videon, missä on monta tilannetta, julkaisin Instagramin puolen video, missä on monta tilannetta, missä joku pumpfeikkaa. feikkaa, puolustaja liikkuu tosi hyvin, eli ei mene sinne heittotilan alle, mutta silti saa kättä ilmaa, ja se hyökkää ja hyppää sitä puolustajaa päin, ja se saa kolme vaparia. Ja onko toi ihan oikeasti, mitä me halutaan katsoa? No selvästikään ei, koska mä oon turhautunut siitä, siinä mun videossa oli monta kommenttia, jengi tuli puhua mulle, että toi ei ole korista, että this, this is shit, ja anteeksi ni niin, ja, ja nyt NBAkin reagoi siihen, eli tää kausi on näyttänyt tosi erilaisen. Tollaisia hyökkäysmuoveja ei enää hyväksytä. Se alkoi siitä, kun preseasonilla Steph Curry ei saanut kolmeen vapariin tollaisesta tilanteesta. James Hardenilla on ollut aika paljon vaikeuksiakin alkukaudesta. Sen takia, että tietyt asiat, mihin se on tottunut, ei ole toiminut. Tai ei mun mielestä tarkoita todellakaan sitä, että James Harden ei ole supertähtiä, että kaikki sen pisteet tai koko sen peli on perustunut johonkin tollaiseen, ei missään tapauksessa, vaan sen pitää vaan mukautua siihen, että ah damn, Mä en enää saa näitä helppoja vapareita, Et se on tottunut siihen aikaisemmin, mutta nyt se alkaa tajua, että se ei saa niitä vapareita sen pitää tehdä erilaisista korispeliä. Mutta kokonaisuudessaan mä uskon, että ajankaan, ja jo tällä kaudella sitä on nähty, mutta ajankaan me tullaan näkemään, että se tekee NBA:stä vielä par paljon paremman liigan, että noin tyhmiä fauleja ei koolata. Koska mun mielestä se tekee sen, että niin kuin mä äsken puhuin James Hardenista, pelaajien pitää alkaa löytää ja tehdä taas asioita sillä koristavalla. Ja mikä on sen parempaa kuin katsoa koripalloa, missä maailman parhaat pelaajat tekee koripallomuoveja ja sitä kautta tekee pisteitä. Mun mielestä se ei ole tärkeintä, että pelit olisi 120, 119. Annetaan niiden olla 105, 100, 500, mutta sille, että kaikki muuvit, kaikki pisteet, mitä on tullut, näyttää oikeasti koripallolta ja on niin, kokonaisuudessa vaan oikeasti viihdyttäviä, että me osataan arvostaa niitä, koska en mä tiedä kuinka moni arvostaa sitä, että joku ajaa, ottaa sinne käsitaipeeseen jonkun toisen käden, ottaa se liikkeen ylös ja saa kaksi vapaa, sille whoop ei toi ole, ei toi nätti kenestäkään. Eli tosi hyvä muuvi NBAiltä, arvostan ihan huolella sitä, että fanien mielipiteet, NBA on kyllä sellainen liiga, joka kuuntelee fanien mielipiteitä ja tekee oikeit isoja päätöksiä sen mukaan. Käy tässä vaiheessa kommentoimassa tuolla alhaalla, mitä mieltä sä oot näistä NBAn uusista ää, säännöistä, onko se sun mielestä hyvä juttu vai onko nyt mennyt liian vaikeaksi hyökkääminen, ää, kerro ihmeessä mitä mieltä saat oot, mä tuun sinne tota, kommentoimaan ja kertomaan mitä, mä, mitä, mieltä mä oon siitä, mitä sä sanoit, ja let's get it, let's get it. Muutenkin tota, haluan sanoa teille, että käykää ihmeessä äh, kommentoimassa tuolla alhaalla, koska niin kuin monet, jotka kuuntelee tätä mun podcastia tietää, äh, niin mä käyn aina lukee edellisen podcastin kommentit mun podcast-jakson lopussa, ja vähän vastailen teidän kysymyksiä, ja otan kantaa teidän mielipiteisiin siellä. Eli käy kommentoimassa ja kertomassa, että mitä mieltä sinä olet seuraava aiheeseen. NBAissä on kolme tosi dominoivaa joukkuetta, joilla on kaikilla vain yksi tappi ja oikeasti aika hienoja voittoja. Yhdestä mä puhuin mun Kaikki Koripallos podcast nelosjaksossa ja myös vitosjaksossa itse asiassa, eli Chicago Bulls. Viime yönä Chicago Bulls viittasi Boston Celticsin, jolla näyttää olevan vähän ongelmia. Et ne on tosi erinäköinen joukkue siitä, kun ne tota, oli konferenssifinaali sille Brownin Clevelandiin, vastaan vei ne seitsemän peliä Jason Tatum-donkka Lebronin naamaan todella pahasti. Eli Boston Celtics on vähän pu Mä sanoisin, että ne ei näytä jengiltä, joka haastaa mun mielestä ES 76 ers ilman Ben Simmonsia. jos tulikin mieleen yksi juttu, josta mä puhun kohta, mutta Boston Celticsillä on ongelmia, mutta se ei ole nyt, mistä mä haluan puhua, vaan Chicago Bulls äh, on yksi joukkue näistä, joka on hävinnyt vain yhden pelin tällä kaudella ja se oli New York Knicksille, joka on toinen näistä joukkueista, joka on voittanut viisi ja hävinnyt yhden ja näyttänyt todella vakuuttavalta, eli siis Knicks fanit, siitä lähtien, kun mä kirosin Knicksit ja sanoin, että ne ei tule ikinä ole parempi, niin ne on ollut parempi ja parempi joka hetki, joka matsi, joka kausi. Mä en ihan ymmärrä, miten toi meni tolleen, mutta mä, niin kuin mä oon sanonut jo mun ensimmäisessä podcastia, I was freaking wrong and I'm sorry for that. Niin ei voi hirveästi enemmän olla väärässä kuin miten mä olin väärässä tosta New York Knicksistä. I I concede for that. Ja tämän lisäksi se viimeinen joukkue, josta mä haluan puhua, joka on ollut todella mahtava tällä kaudella. Siis mä en edes usko, että mä sanon tämän lauseen. Mutta se on Kyle Kuzman, Washington Wizards. Mä en tiedä, miten tää on tapahtunut. Mä en tiedä, missä ulottuvuudessa me oikein eletään. Mutta Washington Wizards on legit joukkue, joka niin kuin, tota, on hävinnyt vain yhden pelin. Ja se oli Brooklyn Netsi vastaan, mikä on täysin ymmärrettävää. KD muuten heitettiin Seed-pelistä muistaakseni ulos. Ei, se ei ollut se peli. Mikä, mikä, mistä Brooklyn Matsista KD heitettiin ulos? Se oli kriittinen, se antoi kyynärpäät jonkun päähän Pacers-pelistä. KD heitettiin ulos, mutta Hardenilla oli ensimmäinen vähän kovempi matsi, ja se triplatuplalla vei Brooklynin siitäkin matsista voittoon. Mutta joo, tosiaan Wizards on ollut sairaan hyvä, hyvä Kyle Kuzma. Tuo oli vähän vitsi, että mä sanoin Kyle Kuzma joku, että totta kai se on Bradley Bealin jengi. Mutta kun puhuttiin tuosta Sixersista ja Ben Simmonsista, niin Damian Lillard, kun se oli pelaamassa tuolla uh, 76ersin vastaan, ja muuten Blazersin ei ole ollut niin kova kausi, niin 76ers-fanit, kun Damian Lillard oli vaparilla, huus, we want Lillard, pa, pa, pu, pu, pa, tapahtuuko toi? kelatkaa, jos toi tapahtuisi, että Damien Lillard treidottaisi Ben Simmonsin. Se olisi, ehkä, se olisi sellainen trade, minkä mä haluaisin nyt nähdä. Mä haluaisin nähdä 76ersin noin, siinä vaiheessa 76ers olisi mulle ennakko ennakkosuosikki, jos Kyrie ei palaa, niin kuin näyttää siltä, että se ei palaa. Se just postas kuvan Instagramiin Morpheuksesta, eli se omasta mielestään rikkoo Matrixin tai jotain. Uh, siitä ei sen edempää tässä podcastissa, mutta joo, Damian Lillard 76 kuulitte se ensimmäisen kerran täältä, tai kuulitte se ensimmäisen kerran Sixers-faneilta, mutta mä reportaan siitä nyt täällä, eli eilen yön pelissä, tai siis toissa yön pelissä tämä Sixers-fanit oli Lillardille sille dude, you better come play here. Mitä mieltä te olette siitä, että haluaisiko uh, Lillard lähteä? Blazersille ei ole mennyt niin hyvin, tämä kausi. Ne on kolme ja neljä, hävinnyt neljä matsia, voittanut kolme. Philly ilman Ben Simmons, voittanut viisi, hävinnyt kaksi, eli tosi hyvä meininki niillä. Pystyy istumaan, tois Joel Embiid pystyy lepää ja silti niillä on hyviä suorituksia, että Ooh, Lillard, think about it, bruh, think about it. Mitähän muita pelejä eilen oli, toi Celtics Bulls oli tosi hyvä peli, DeMar DeRozan flippas, toi on niin nätti, sä et tiedä milloin DeMar DeRozan, milloin Kyle Kuzma aikoo tehdä niitä sairaat juttuja, Lonzo Ball on ollut consistent yhä, eli nyt voidaan virallisesti sanoa, se ei ole enää munkki, mutta Knicks hävis Raptorsille eilen yöllä. Eli taisi olla väärässä tos, mitä äsken ilmoitin. Joo, Nixillä on kaksi tappioa. Eli mä en tajunnut, että ne hävis Raptorsille. Hyvää työtä, Raptors. R.J. Barrettilla oli 27 pojoa eilen yöllä. Se jääpäkin kasvaa. This is a good rookie. Meitsi Fantasy-tiimissä oleva Kemba Walker on ollut, kyllä, on ollut kyllä pettymys. Ja yhä mun friendin Sanden... Tota Uh, lempipelaaji ja lempi on Toronto, lempipelaaji OG, OG enä no nobi, Niin silloin 36 pistettä, 6 levyä osmat siis ihan sairaan hyvä suoritus. Ja Toronto on kyllä korho, sun jengi nabaa. Sun jengi nabaa, niin kuin, en, mä niitä niit näe niin kuin finaaleihin menevän, mutta sille Gary Trent Jr. 26 pistettä, Van Vliet 17, 8 ja 9. Uh, Mik, Mik, how do you say that? Mikaliuk. Kailu joo, Mikailu, vitsi mitä vaikka nimi. Sjavatoslav Mikailu. Uh, 15.5 syöttöä, 5 levy. Kaunis joukkue. Mä tykkään näistä jengeistä, ei ole supertähtejä, jotka silti niin tekee tota työtä käskettyä ja pelaa hyvin yhteen. Very good, very good, very good. Tänään, minkälaisia matseja tänään onkaan yöllä? Uh, Pistons, Bucks, Mä en oo baksi oikein kattonut tänä vuonna vaikka kiinnostaisi. Uuu, ja tän mä katon. Tänään kello 23.30 mun aikaa, eli Lissabonin aikaa. Dallas Maverick vastaan Miami Heat. Ja itse Miami Heat oli se jengi, mistä mä halusin kans uh, mainita, että neki on hävinnyt vaan yhden pelin, eli neki on vaan 5 ja 1, tai jo 5 ja 1, eli Ma Miami on tosi legit. Sixers, Brooklyn, Miami, Milwaukee, vitsi tuolla on paljon kovia jengejä nyt Westissä, oikeasti aika kova, kova tota, konferenssi. Dallas Mavericks 4 ja 2, ihan hyvä suoritus. Mulla on jotenkin tullut vähän sellainen vastahakoinen fiilis Mavericksista, että mä haluan, että ne voittaa. Mä haluan, että niistä tulee hyviä, mutta mä myös haluan paljon muutoksia. Porzingis ketuttaa mua. Skidisti jostain syystä Donsic vähän ketuttaa mua, vaikka se on yksi mun lempipelaajia. Mä en tiedä, osaako kuka samaistuu. Jos sä saat samaistua tähän, että Donsic on ihan sairaan hyvä, ja mä tykkään siitä, mutta joku siinä ärsyttää. Jos sulla on yhtään sama fiilis, käy kertoo mulle, miksi me mietitään näin. I want to understand. Ja jos ei ole, kerro, miksi susta tuntuu. Koska en mä oon hater, I like him. Sitten muit pelejä. 76ers Bulls, se mun on pakko katsoa, siitä voisi tehdä podcastia. Nets Hawks, kaunis matsi. Cavs Blazers, koska Markkanen pelaa siin ois katsottavaa. Koko ajan tää mun univaje vaan kasvaa. Taas on Lakers Rockets. Taas matsi, jos mä uskon, että nämä pelaajat tulee pystyä niin pelaamaan paremmin yhteen ja tajua toisiaan, siis Lakersin pelaajat, mutta toi matsi ei kerro oikein mitään kokonaisuudesta. Lakersilla on kyllä helpoin mahdollinen äh, alku tälle kaudelle, että niillä on okei okay siitä ja Rockets, milloin tulee ne kovat, kovat matsit. Katsotaan tuolla, niin Lakers Thunder on perjantaina. Katsotaan, milloin tulee ensimmäinen. Lakers Blazers se on ihan ait, mutta kyllä me tietää Blazers ei todellakaan ole kunnon testi niille. Mä katson tätä aikataulua. Hornets, siitä tulee siisti peli, mutta Hornets ei ole sellainen oh my god joukko, joka kertoisi meille. No tuolla se on. Törstaina 11. päivä tätä kuuta, yhdeksän päivän päästä Lakers Heat. Siinä me tullaan ehkä ekaa kertaa niin kuin vähän sellaista tason testausta Lakersille, että minkälainen, minkälainen, tota, minkälainen oikeasti tämä joukkue on, koska sitten kun tulee noita kovien, jengejä, niin kun Heat on tällä hetkellä yksi liikan parhaita joukkueita, niin nähdään, että häviikö ne 30, onko se tiukka peli, voittaako Laker jopa yllättäen, koska usein joukkue on niin kova kuin mitä se vastustaja pystyy niille näyttää ja OKC ja Houston ei oikein pysty näyttämään mitään. Vielä haluan tähän sanoa shoutoutin, tuohon musta tuntuu, että mä sanoin sen vähän liian pienesti. Carmelo! Carmelo Anthony on Lakersin sankari tällä hetkellä. Jos se pystyy jatkaa tälle tällä kaudella, oh my god, miten paljon me tullaan puhua siitä jäbästä. Eli se on vintage Carmelo tällä hetkellä, kolkilt 52 prossaa, fieldilt 52 prossaa, mikä on se uran paras, 17 pistet per peli. Carmelo Anthony, Carmelo Anthony ja vielä kerran Carmelo Anthony. Uh, Uh, täällä on tällainen uutinen, että minne joku jävä on uh, laittomasti striimannut NBA, NFLää ja muita liigoja ja saanut siitä rahaa. Ja sit se on Charged. Mitä se tarkoittaa? Toivottavasti se ei joudu putkaan. Tästä tota voin sanoa, että mä oon miettinyt, että olisiko se paha, jos mä tekisin niin Twitchissä. Ja toi uutinen kertoo mulle, että mulla ei ole tulossa noit ei striimissä. I'm sorry people. Olisi kiva katsoa nyt yhdessä sille, että ne näkyy mun streamissä. Mutta selvästi siitä voi tulla vähän kriittisempikin seurauksia, so niitä ei ole tulossa. Äh, tässä vaiheessa mä haluan sanoa, kun Twitchistä puhuttiinkin. Käy tsekkaa mun Twitch, mun TikTok, mun YouTube-kanava, mun... Äh, Spotify, Facebook. Kaikki nämä löytyy kirjoittamalla kaikki koripallot näille eri alustoille. Laita seuraukseen ja tilaukseen. Mä arvostan ihan sikana. Ja sit sulla on koko niin tämä koriksen verkosto, koriksen matrix tiedossa ja sä tiedät kaiken koripallosta. Eli olit isompi korisfani tai pienempi korisfani, kande seuraa näitä, siellä on paljon sellaista kivaa nippelitietoa ja sitten vähän syvemmille korisnöröille myös sellaista syvempää tietoutta. Ja by the way, Matrix mainittu kaksi kertaa tämän yhden podcastin aikana. I don't know what's going on. Uh, Kai Lauri pelannut ihan sairaa hyvin Miami Heatille, Leija. ja uh, joo, Tää alkukausi on ollut ihan sairaan jees. Kiitos paljon NBA, että muutitte ton säännön. Mun mielestä Koris on kehittynyt yhden säännön muutoksen takia ihan sikana NBAissä. Siinä oli NBA-uutisia ja ideoita ja asioita. Tsekataas vähän, mitä korisliigassa on tapahtunut. Eli... Uh katsotaan, sarjatilanne, karhut, ei ole vieläkään hävinnyt, god damn, 7-0, Helsinki Seagulls, 6 voittoa, 1 tappio, se kauden eka, Kouvot on kolmosena, Salonvilpas nelosena, Lahti noussut vitoseksi, yes, no ne 4-3, ne on putkittanut, chilli, ja Kobrat on kutosena. Katajalla on kolme voittoa, neljä häviä, on seiskan sille. Vielä katajat, kun pääsee tuonne playoff picturesiin, niin mä oon todella, todella tyytyväinen. Just oikeet jengit on tällä hetkellä, tekee oikeita juttuja. Korisikassa, korjait. korihait, it gets better elämä paranee vielä, ne on nolla ja seitsemän, toivottavasti menee paremmin. Ja piahan on jo toi Kauhajoki vastaan Helsinki Seagulls, olisiko se ollut neljän päivän päästä, Kauhajoen karhut vastaan Helsinki Seagulls, sitä matsi, sen mä aion ja siis siitä voisi sitten tehdä vähän pidemmän podcast-analyysin. Mitä mieltä te olette? Käy nyt kommenteissa. No, aina kun mä sanon käy nyt kommenteissa, niin mä puhun YouTube-katsojille. Eli te, jotka katsotte Spotifyssa, kannattaa ihmeessä käydä silti niin youtube YouTuben puolella laittaa mun kanavat tilauksia ja kommentoimaan näihin podcasteihin, niin sitten mä tuun ottaa kantaa just teidän kommenteihin. Te myös teidän kommentteihin. Eli Spotify-kuuntelijat, ottakaa myös YouTube haltuun. Siellä on paljon muutakin, kuin ma muutakin matskua kuin vaan näitä podcasteja. Ja sieltä pystyy myös kuunnella podei, mutta Spotify on hyvä paikka kuunnella, jos ei halua pitää näyttöä koko ajan päällä. You know how it goes. Tota, katsotaan vähän Korisliigan tilastoja. Eli ei ole hirveästi muuttunut. Pistä keskiarvoin vieläkin, Christian Lutete johtaa, Topias Palmi noussut, Jamal Wilson ohi 20 Jamal 19,5 pojoa. Kyllä Jamarin pitää saada tuota nostettua kata ja playoffeihin niin kuin viime vuonnakin. Kyllä se sen tekee. Levyissä Toro on ihan kilari, melkein 16 levyä per peli, mä en tiedä miten edes tehdään. Chris Chris Clark 9, Lee Skinner 8.71, näkää ei ole muuttuu niin paljon. Viime podista ei myöskään olla pelattu niin paljon pelejä, että siksi on varmaan muuttunut. Vielki Sarcevic 7 syöttö Edwards 5.71, mutta Nikkarinen on tippunut pois tuolta listalta ja Kahron Russ BC Nokiasta nousi kolmoseksi tähän syöttöjen listalle. Katsotaan vielä, onko jotain tosi mielenkiintoisia uutisia uh, Bison, Bisons muokkaa kokoonpanoa, eli korjalle saapuu Jonathan Galloway. Bisonit tarvinkin vähän muokkauksia, kausi ei ole alkaa niin hyvin. Uh, ai ai, Antonio Ballard tulee Lahteen, ihan sikaleija, vitsi toi on uutinen, yksi mun sellaisista ei lempipelaajista, mutta mitä mä oon aina fiilannut korisliikassa, ja tulee vielä yhteen jengi, mitä mä fiilaan, tai jengi, mitä mä fiilaan huolelle, eli Lahteen. Katsotaan, miten se vielä lisää Lahden hyvää suoritusta, mikä on selvästi tota, kehittynyt nyt. Kouvat pelastui täpärästi viime hetkellä, vierasjoukkueiden ilta oli tuossa 30. päivän viikonloppuna korisliigassa. Tuukka Kotti, elämänsä pelivireessä, Vitsille ja tuukka kotti, with the assists, kokonaisvaltainen Jokic pelaaja tuolla Koris-liigassa tällä hetkellä. Oho, tämä podcast on tässä venynyt, siirrytään nyt nopeasti tonne. Tämä on läppä, kun siis mä olin silleen, että oho, nyt ei tapahtuu niin paljon viime yön NBAissä, että tässä tulee varmaan vähän lyhyempi podcast, ja nyt jo mennyt melkein 25 minaa tätä podia. No, sehän on kiva, että meillä on paljon koris puhuttavaa. Ähm, joten siirrytään nyt teidän katsojien kommentteihin ja katsotaan, että mistä siellä on puhuttu, mitä olette kysely meikäläiseltä ja sillä tavalla. Okei, okay, täällä Tim Tim Petsi sanoo, Lakersin voiton kusemisesta, okei, okay, siitä vastaa Westbrookin käyttäytymisestä, ei pelkästään se Beasley-tilanne, vaan ylipäätään. Siitä haluat, puhun. Siis Westbrookin käyttäytyminen on ollut sama sen koko uran. Tämä jäbä on tunteikas pelaaja. Se oli mun mielestä hyvä, mitä se tekisi siinä Beasley-tilanteessa, koska jengi, toi on sanomaton sääntö. Älä tuu enää skoraa, jos te olette varsinkin tälle Lakers-joukkueelle. Tuolla junnu jengi disrespectaa tätä veteraani-supertähtijoukkueet, niin siihen piti laittaa vähän tota, äh, pippuriin siihen juttuun, ja Westbrookin piti olla silleen, että hell out of our paint, sen olisi voinut tehdä koko pelin ajan puolustuksessa, mutta joo, toi nyt oli minimi, mitä se pystyi tehdä. Mä tykkään Westbrookin käyttäytymisestä, se on miksi se on mun lempipelaaja, toi sen tunteellinen pelityyli, ja niin kuin tuossa Rockets-pelissä nähdään, se ei tarkoita, että se ei pystyisi pelaamaan myös fiksua koripalloa, eli kokonaisuudessaan, jees, äh, toi Lakersin, Kuseminen, ok siitä vastaa oli todella paha ja onneksi ne nyt vähän korvas sitä tuossa Rockets-pelissä, mutta niin kuin mä oon sanonut tässäkin podissa pari kertaa, nämä huono jengen vastaan jutut ei oikein kerro mitään, mutta se takki auki, tappio, okei, okay, siitä vastaan ei todellakaan ollut hyvä juttu. Sitten Tamor sanoo. Ainahan yleistä tietoa NBAsta on kiva kuulla. Tietysti itse, miten ehdin seuraa nyt Cleveland Cavaliersin TV Markkasen takia. Cavs aloittanut aika hyvin, vaikka Lauri ei ole niin onnistunut, mutta mitä katsonut pelejä, niin on puolustuksessa aika hyvin pelannut. No joo, Markkani on selvästi keskittynyt siihen, että kun Suomessakin on vähän heitetty sitä läppää, että miten huono se on puolustuksessa, niin se ei todellakaan halus sitä mainetta ja on kehittynyt puolustuksessa. Ehkä sen takiinkin heittoprossat on vähän tippunut, että laittaa efforttia enemmän puolustuspäässä. En osaa sanoa, mutta nyt viimeiset pari peliä Laurillakin on alkanut vähän luistaa paremmin. Ja tuntuu siltä, että tuo siirto Clevelandiin on ollut just se oikea muuvi Laurille. Ja äh, tuloksetkin on kasvanut, eli todella, todella hyvä juttu. Toivotaan, että ensi yön pelissä mistä mä puhuinkin tuossa aikaisemmin, eli Cavaliers, Cavaliers, miksi mä puhuin tolle? Uh, Cavaliers, mikä peli se olikaan, Cavaliers Blazers, joo, se se olikin, niin nähdään Laurilta kovia otteita. Sitten on seuraava kommentti, Nämä on ihan sairaan hyviä. Kiitti mörssäri, jäbä mörssäs, just kova kommentti sinne Ine. Thanks bro, mä teen parhaan ja nautin ihan sikan näistä podien tekemisestä, eli kiitos vaan teille itse asiassa enemmänkin. Tämä on mulle vaan, että mä puhun, mistä mä rakastan ihmisten kanssa, jotka tajuu siitä. Tää on mulle vaan chilli ja kiva, että ne on teidänkin mielestä hyviä. Selvästi teen oikeet juttu. Veeti laittaa, nämä podcastit pitää niin hyvin ajan mitä NBAs tapahtuu, kun pelejä ei voi katsoa. Kiva kuulla, se on se tarkoituskin vähän, että tyypit, joille ei ole league passia, ei ole aikaa seuraa, voi katsoa tällaisen puoltuntisen, nyt taitaa venyä vähän, vähä vähän ylikin sen, podin tai kuunnella, missä tota. sitten saa vähän tietää NBAn tarkein, tärkeimpiä uutisia juttuja, mitä siellä on tapahtunut. Niin kuin esimerkiksi toi sääntömuutos. Tosiaan oikeasti, käy kommentoimassa tuosta sääntömuutoksesta. Mua kiinnostaa ihan sikana, että mitä mieltä te ootte tästä muutoksesta. Öö, että onko jengi fiiliksissä siitä vai ei? Mä en oo vielä niin paljon kuullut communityn mielipiteitä. Eli nyt ö, kaikki koripallosta community, kerro, mitä mieltä saat näistä sääntömuutoksista ja siitä, mitä se tekee NBA-koripallolle. Ja muuten, jos sä haluut jatkuvaa keskustelua communityn kanssa. Jos sä oot YouTubessa tuolla bio linkissä löytyy meidän Discord-linkki. Siellä on yli sata tyyppiä puhumassa korista every single day, eli kannattaa mennä sinne niin, okei, okay, ei meitä ole yli sata vielä, meitä on 94. Kannattaa mennä sinne niin tota, uh, Discordin puolelle, jutellaan siellä everything basketball, uh, sekin pitää tosi hyvin ajan tasalla siitä, mitä NBA, Korisliiga ja maailmankoriksessa muutenkin tapahtuu. Mara, heitin jo viime podin kyssäri, mutta olisi nasta kuulla sun top kolme tulokasten junnuu tällä hetkellä, kautta junnuu tällä hetkellä. Sairas podi taas, jatka samaan malliin. Kiitti Mara. No siis, äh, okei, okay, sanotaan junnui. Mun kolme lempijunnuu. Jammerant, Lamello Ball, ja uskokaa tai älkää, Tyler Hero. Siinä on mun kolme lempi Junnu, ja mä toivon niin kun, tosi uh, hyviä suorituksia. Itse asiassa kaikilta on saanut ihan sairaan hyviä suorituksia tällä kaudella. Et I'm lucky like that. Hemo juttu. Varmaan paras podcast ever. Voitko puhua enemmän Netsistä? Eelis Leisten. Kiitos paljon. Siis, joo, tuota Netsistä pitääkin puhua enemmän. Mä en ole jotenkin kerännyt niiden pelejä niin paljon katsoa. Niillä ei ollut niin hyviä vastustajia, että mä olisin siinä ai, ai. Jos on tosi kova jengi, niin mun on vaikea katsoa niitä pelejä, missä kovat jengit pelaa huono joukkuet vastaan, paitsi jos on tämä Lakers-jengi, joka selvästi pystyy myös häviämään okay, siinä jengellä. Mutta joo, tässä bodissa vähän puhuttiin netsiä, eli äh, alkukaudesta Hardenilla huono vire, musta tuntuu, että se liittyy paljon tuohon sääntömuutoksiin, nyt se on pystyy vähän jo ymmärtää, että se ei enää samo juttu voi tehdä kuin ennen, ja tekikin tuon tripla tuplan viime pelissä, KD yllättää heitettiin ulos kyynärpää jotakuta naamaan, mä en nyt muista, kenen naamaan se meni, mutta joo, Netsi, Nets, on silleen, mä luotan niihin aika kova jengi joka tapauksessa, että... Uh, Toivottavasti mä otan tän nyt mieleen, Eelis, ja tuun puhu enemmän Netsistä tulevissakin podcasteissa. Konstant Käppi sanoo, kerro ja analysoi vähän Janis Halliday Middleton peliä, kuka olisi Baksin kovin vastus tällä hetkellä. Siis toi joukkuehän sairaan siistiä, toi kombo, just toi Halliday lisäys sinne toi kirsikan kakun päälle, nämä kolme on ihan täydellinen kombo, eli supertähti, joka on hirviö, Kobe-tyylinen joka pystyy pelin lopussa saada baketin missä vaan tilanteessa, ja egoton rauhallinen puolustaja, joka pystyy pitämään sen joukkueen moodin ja jutun kasassa todella hyvin, joka on vielä takamies. Noi kolme on ihan sairaan hyviä. Paras vastus niille tällä hetkellä on ehdottomasti mun mielestä Miami Heat, kokonaisvaltaisin, joukkue, jolla on eniten ratkaisuja tällaista joukkueet vastaan, eli Jimmy Buckets, Middleton, Bam Adebayo, Giannis kumpo ja sitten koko jengi, totta kai Kyle Lowry äh, ensisijaisesti pitämään tota, äh, Drew Holidayta, niin tosi hyvä, tosi hyvä matchup olisi toi, Bucks Heat, tuntuu, että se olisi jotenkin myös jotenkin symbolinen. Mä uskon, että toi tulee tapahtumaan playoffissa ja sitten mä flexaan, kun se tapahtuu ja mä olin oikeassa. Sitten Adam Mosaudek laittaa. Mites veikkaat, että pystyykö Golden pitää tämän saman rytmin koko kauden, mikä niillä on ollut nämä pari ekaa peliä? Rehellisesti en usko, mutta mä en usko, että niiden tarviikaan. Tämä rytmi tulee kestää noin tammikuu helmikuuhun asti. Ei nyt näin sairas rytmi, ne on pelannut ihan sairaasti. Uh, mutta ja siinä oli se outo, Stephen Curry oli se joku neljä vikaa erää putkea, se oli kyllä outo juttu, ja ne hävisi se yhden matsin, mikä meni jatkoajallekin, sillä Curry on ollut vähän outo juttu, mutta mä luotan siihen. Mutta mä veikkaan, että tammikuun helmikuuhun asti Golden State on näin kova jengi, sitten ne ottaa vähän sellaista takapakkia, ton joululoman jälkeen, ja Klay Thompson tulee takas, aluksi ne on vähän hidas joukkue ja sitten taas lähtee hyrrään, ja ne tulee olemaan todella vaarallinen joukkue. Sellainen mun goal state ennestys. E ennustus. Lauri Ryyppä sanoo, katoin myös ton Lakers-matsin livenä, pakko sanoa, että ihan hirveätä katsottava, jos Russ pelaa samanlainen loppukauden, mitä se on pelannut nämä alkupelit, niin Lakers joutuu oikeasti taistelemaan playoff-paikasta. Me tarvitaan Brown ja vauhdilla. Huh, huh samaa mieltä kaikesta, mitä sä sanoit, mutta nyt toi Rockets must, niin kuin sä puhuit tuossa OKC-matsista, mä tiedän, niin toi Rockets-matsi antoi paljon luottoa siihen, että Rush ei tule pelaa sillä tavalla koko kautta, että toi Lakers pystyy saada asioita kasaan ja vielä kerran. Mellow. Voiko puhua tuosta Miami Heatistä? Mä vähän puhuinkin niistä tossa, mä en nyt mene sen syvemmin siihen, tämä podcasti veny ja huolella, mutta mennään Miamiin vielä jossain podissa paljon tarkemmin, sen mä voin luvata, koska toi joukkue on musta tosi siistiä. No on sun yhdeksi mun top 5 lempi tällä kaudella. Mikä, on äh, sun top 5 lempi hyökkääjä tällä kaudella? Tuosta mä aion puhu erikseen videolla, koska toi on niin hyvä kysymys. Otto, kiitti Otto, Väisänen. Mm. Valtteri Valkonen, Uh, Lauri Markkasesta enemmän kans olisi kuulla sun omaa mielipidettä koko Clevelandin joukkueessa. Tässä podissa mä vähän puhuinkin siitä. Mennään myös tulevaisuuden podeissa vähän tarkemmin siihen. siihen. Ja sitten vielä Kipembo laittaa Lillard Heattiin. Se olisi ihan saira, juttu. Mä en tiedä, se treidattaisi, mutta mä muistan, mä kysyinkin tuossa podissa, että sanokaa vaan mieluisa pelaaja sinne Heattiin. Niin, uh, Lillard Heattiin olisi ihan uskomaton juttu, jos sen treidaisi johonkin Kyle Lowry. Joo, kiitos paljon sun kompe kommentista, Kipemo. Äh, tässä vaiheessa, kaverit, meitsi alkaa lopettele tätä podi. Kiitti ihan sairaas teille näistä kommenteista, niin kuin aina. Te kyllä jaksatte olla aktiivisia, meitsi arvostaa ihan huolella. Mä alan nyt uploadaa tätä ineet että saadaan se teille hyväksi iltasaduksi tämä tota, äh, podcasti. Joten, hei, we all love basketball, pitäkää jutut aitoina. Meitsi lopettelee tässä vaiheessa. Check out people. marab